sitten siirrytään vähän toisenlaiseen aiheeseen, mutta edelleen ollaan tämän valvonnan kanssa tekemisessä. Mitä Tulli voi tehdä tämän salakuljetuksen torjumiseksi? Ja tämä on tietysti tämän tupakkalain valvonnan kannalta ihan keskeinen asia, että meillä ei tulisi kovin laajoja pimeitä markkinoita. Ja tästä ensimmäisenä puhujana on valvontaosaston johtaja Sami Raksit, ole hyvä. Kiitoksia. Eli hiukan eri näkökulmasta samaa asiaa ja aiheen huomioiden niin, ja meidän roolin huomioiden, niin joudutte ikävä kyllä ottaa vastaan paljousannoksen ensiksi siitä, että mikä otus Tulli on, jotta hahmottuu nämä, mitkä tuli tässä Reetta Honkasenkin esityksessä esiin, että tähän mennessä on ilmoitettu 4000 erilaista sähkösavukelaitetta, ja oletan, että tässä odotetaan myös Tullilta jotain tunnistamistoimenpiteitä. Mutta se perustoimintaympäristö on se, että me ollaan niin sanotusti yleinen valvontaviranomainen. Paitsi niissä asioissa, mikä kuuluu Tullin perustehtäviin, eli tulliselvitykseen, mutta niin sosiaali- ja terveysministeriön alalla kuin kaikkien eri ministeriöiden alalla huolehditaan sitten tavaravirtaan kohdistuvasta valvonnasta. On se rajoitus mikä tahansa. Ja tämän kokonaisuuden hahmottamiseksi niin, ja sen välttämiseksi, että ette joudu katselemaan organisaatiokaavioita, niin saatte nähdä video. Tulli turvaa, Tulli ja, palvelee. Turvaa ja palvelee. Monelle tulevat Tullista ensimmäisenä mieleen sinipukuiset hahmot rajoilla. Tämä on kuitenkin vain pintaraapaisu, sillä Tulli valvoo kaikkea Suomen rajat ylittävää tavaroiden ja ihmisten virtaa. Tässä ovat kolme tavoitettamme. 1. Teemme asioinnista kanssamme helppoa. Haluamme, että tavaraliikenne Suomen rajojen yli toimii sujuvasti. Usein Tullin kanssa asiointi onnistuukin suoraan kotisohvalta käsin. Yritykselle tarjoamme yhden luukun, jonka kautta hoituvat 11 ministeriön lukuun tekemämme asiat. 2. Torjumme tehokkaasti harmaata taloutta. Valvomme kaupan pelisääntöjä, jotta kaupankäynti olisi kaikille osapuolille reilua. Valtiolle Tullin tekemä harmaan talouden vastainen työ tuo vuosittain kymmenien miljoonien eurojen hyödyn. 3. Suojelemme yhteiskuntaa. Varmistamme maahan tuotavien tuotteiden turvallisuuden tutkimalla niitä laboratoriossamme. Lisäksi torjumme rajat ylittävää rikollisuutta. Pääsemme tavoitteisiimme toimimalla ajasta ja paikasta riippumattomasti. Analysoimme tavaran liikkeet ja annamme suurimman osan tavarasta liikkua vapaasti. Reagoimme poikkeamiin tarkastuksilla, joissa poimimme pois laittomat tai yhteiskuntaa vaarantavat lähetykset. Toimintaamme tukevat tehokas johtaminen sekä tiivis yhteistyö muiden viranomaisten ja kansainvälisten kumppaniemme kanssa. Tulli toimii ympäri vuorokauden vuoden kaikkina päivinä ja on rehelliselle toimijalle lähes huomaamaton. Päämäärämme ovat tyytyväiset asiakkaat ja turvallinen yhteiskunta. Hyvä. Kiitoksia. No niin. Eli siinä nyt tausta, mitä me tehdään ja mihin meidän toiminta kohdistuu. Tämä on tarkoituksella tehty tämä kalvo sellaiseksi, että kukaan ei näe sitä. Se on paljon informatiivisempi siten. Eli tässä taulukossa on lueteltu yleisnimikkeillä noin 60 erilaista rajoitusta, mitä Tulli valvoo kaikessa tavaraliikenteessä. On se sitten matkustajan mukana tuomaa tai kaupallista liikennettä. Siellä yhtenä rivinä on tupakka. Ja niin kuin ollaan tänään kuultu, niin sen rivin sisään mahtuu aika monta mielenkiintoista rajoitusta. Ja tässä taulukossa on niin luomutuotteet kuin alkutuotannon suojaaminen kasvi- ja eläintaudeilta tai veritimantit, huumeet, tupakka, alkoholinuuska, kidutusvälineet, hylkeennahat. Eli kysymys siitä, että mikä on Tullin
rooli ja mahdollisuus valvoa sitä ulkomaalta Suomeen kohdistuvaa tavaraliikennettä. Tullimies on erinomainen, ammattitaitoinen, monitaitoinen ja meidän tavoite on tunnistaa nämä kaikki rajoitetut ja kielletyt tavarat. Mutta niin kuin tiedetään, niin haasteita löytyy. Ja mainitsin tämän ministeriön näkökulman ja siitä kautta yleisen valvontaviranomaisroolin, niin käytännössä ohjausta saadaan kaikkien ministeriöiden toimesta. Suurelta osalta eri keskusvirastoja ja neuvotteluja käydään siitä, miten ja millä tasolla tätä valvontatyötä voidaan tehdä. Melkein viimeisiä kuvauksia siitä, että mikä me ollaan. Eli Tulli ammattina on vähintäänkin se toinen ammatti, mikä jokaiseen yhteiskuntaan syntyy. Ja miksi Tulli syntyy siinä vaiheessa yhteiskuntarakenteiden muodostamista on se, että olisi rahaa luoda ne muut viranomaisrakenteet. Eli perinteinen kansakunnan rahoitusmalli. Ja yleensä tässä kohtaa huomioitava se, että mikä on tullimaksujen osuus kaikista valtion verotuloista, niin kertoo hyvin usein sen yhteiskunnan kehittyneisyysasteessa. Suomessa puhutaan ihan prosentin murto-osasta ja esimerkiksi itäisessä naapurissa puhutaan 40%. Eli erot on suuria. Tulliselvitys, verotus, ydintehtävänä, jonka ympärille muodostuu sitten tämä jo äsken mainittu valvontatehtävä. Ja sipuli viimeisenä kuorena on sitten se rikollinen toiminta ja siihen puuttuminen. Ja kun tupakasta puhutaan, niin me kun ollaan valtiovarainministeriön hallinnonalalla, niin me tietysti halutaan tuoda aina europeliin siinä. Ja meille savukkeiden, nuuskan ja niihin liittyvä salakuljetustoiminta on aina euroja jossakin. Joskus eurot saadaan kannettua valtion kirstua, joskus ei. Ja meillä tupakkaan liittyvät toimet liittyykin erityisesti harmaan talouden torjuntaan. Tämä kertoo hyvin siitä, että eri ministeriöt, eri virastot näkee meidät ihan erilaisena viranomaisena. Opetus- ja kulttuuriministeriö näkee meidät ehkä museoviraston jatkeena, kun ollaan historiallisia esineitä jahtaamassa. Sisäasiainministeriö ehkä puhtaasti turvallisuusviranomaisena, ympäristöministeriö luonnonsuojeluviranomaisena. Ja sosiaali- ja terveysministeriö ehkä terveyden ja hyvinvoinnin edistäjänä. Eli riippuu vähän mistä kulmasta katsoo. Eli sitten lähestytään varsinaista aihetta jo. Eli savukkeiden laittomat markkinat ja siinä kohtaa täytyy tuoda esiin se, että mistä puhutaan, kun puhutaan laittomista markkinoista. Eli jos globaalit tupakkamarkkinat on noin arvioitu OECD:n puolelta, että 676,5 miljardia euroa. Puhutaan aika mittavasta summasta. Ja tästä iso osa on tässä Euroopassa ja meidän lähialueella. Siitä savukkeiden osuus, mikä on laittomasti kulutettuja tai laittomasti saavutettuja, 570 miljardia laitonta savuketta. Ja Euroopan alueella viimeisen 5 vuoden aikana, 2009 ja 2014 välisenä aikana, 20-25% kasvua laittomien savukkeiden kohdalla. Kertoo ongelman tasosta ja siitä hallittavuudesta. Tuosta voi vähän laskea Suomen verotuksella, että mitä toi voisi tarkoittaa euroina, koska Suomessa yhdessä savukkeessa on noin 20 senttiä veroa. Eli viidesosa Suomen veroarvoilla niin olisi se euromäärä pelkästään laittomilla markkinoilla. Tässä on perusfaktaa siihen, koska kohta kerron, että mikä luo niitä salakuljetusmotiiveja ja mikä motivoi ihmisiä siihen toimintaan. Reilu kolmasosa Suomen hinnasta on globaali keskiarvohinta yhdelle tupakka-askille. Tätä korostan sen takia, koska hintaerot on erittäin suuri selittävä tekijä salakuljetustoiminnassa. Laittomaan toimintaan liittyvät verotulojen menetykset pelkästään EU-alueella noin 10 miljardin luokkaa. Globaalisti merkittävästi enemmän. Ja vielä vaikutuksista tupakkatuotteiden salakuljetukseen liittyen. No, verotulot tuli tässä jo hyvin vahvasti esiin, eli
hyvin vahvasti verotettuja tuotteita, pääsääntöisesti erilaiset tupakkatuotteet suurimmassa osassa maita. Ja fiskaalinen vaikutus on silloin erittäin suuri. Mutta se, mikä tietysti niin kuin tässä strategiavideossa tuli esiin, että paitsi että meidän tehtävä tullina on puuttua laittomiin markkinoihin, niin meidän tehtävä edistää myös tasa-arvoista kilpailua ja luoda tasa-arvoisia kilpailuedellytyksiä yrityksille, erityisesti suomalaisille yrityksille ja EU-alueen yrityksille. Tämä laiton toiminta syrjäyttää laillista toimintaa. Erittäin hankala, erityisesti sellaisilla markkinoilla, jos on vain muutamia toimijoita, koska siellä markkinapenetraatio saattaa aiheuttaa sen markkinarakenteen muutoksen, vaikka siihen laittomaan toimintaan puututtaisikin. Eli maksetaan verot, jatketaan aikaisemmilla tuotteilla ja syrjäytetään oikeita yrityksiä. Mutta työllisyys tätä myöten myös. No terveysvaara, sitä varmasti on muita parempia kertojia siitä aiheesta. Tulli ei enää nykyään tutki takavarikoitujen savukkeiden nikotiinipitoisuuksia tai tervapitoisuuksia. Yhdessä vaiheessa tehtiin hiukan tutkimusta tuoteväärennyssavukkeisiin ja silloin todettiin jo, että laittitupakoissa, niin sanotuissa laittitupakoissa oli noin 10 kertaa ylitte sallitut arvot ja tavallisissa noin 40 kertaa ylitti nämä sallitut arvot. Tämä tutkimus tehtiin tuolla vuosituhannen alkupuolella ja ei ole nähty tarpeeksi siinä mielessä, että koska nämä meidän takavarikoimat tuotteet kuitenkin niin tullaan tuhoamaan polttamalla Kuusakoskella. Mutta korruptio on iso vaikutus. Suomessa ei välttämättä havaita ihan sitä, että suurin osa maapallon maista on sen tyyppisiä, että se on iso fasilitaattori, viranomaiskorruptio, erilaiselle laittomalle toiminnalle. Ja tupakka on erinomainen esimerkki siitä, koska sillä on myös lailliset markkinat. Vähän erityyppinen kaupan kannalta kuin huumeet. Ja rahaa kun tulee, niin sitä pitää pestä myös. Sitten meidän näkökulmasta niin erittäin merkittävää myös se, että minkälaisia erilaisia laittomia savukkeita on olemassa. Aitojen savukkeiden salakuljetus on oma lukunsa, koska silloin puhutaan käytännössä siitä, että täysin laillisissa tehtaissa aitoja tuotteita valmistetaan ja siirretään vain pienemmän verotuksen maasta kalliimman verotuksen maahan ja haetaan verohyötyä sieltä. Suomi on hyvin tyypillinen esimerkki tämän tyyppisestä maasta, jossa on paljon laittomat savukkeet, on pääosin aitoja savukkeita. Eli meidän savukkeet on pääsääntöisesti suosittuja brändejä, joita valmistetaan Pietarin lähellä olevissa tehtaissa ja ihan laillisesti. Tuoteväärennökset on oma lukunsa sitten, koska sillä on iso merkitys jo yrityksille itselleen, tupakkayrityksille itselleen ihan imakon puolesta, mutta ne valtaa myös sitten laillisia markkinoita. Eli kysymys on ihan puhtaasti siitä, että halutaan saada näyttämään joku tupakkatuote toiselta kuin se on ja käytetään olemassa olevaa brändiä. Tästäkin on hyvä esimerkki Suomestakin erään rikosasian yhteydessä epäiltyä kuultaessa. He kertoi, mitä oli tapahtunut ja muuta. Ja tämä on täyden palvelun toimintaa siinä mielessä, että kiinalainen valmistaja toimitti 5-6 erilaista tupakkapurumaistiaista, että mihin tupakkaa haluatte tuotteenne ja minkälaisin kansikuvin haluatte askinne ja helppoa toimintaa ja kannattavaa. Noin 60 000 euroa maksaa kontillinen suoraan tehtaalta ostettuna ja täällä sitten saa sitten mahdollisesti sen miljoonan. No sitten on cheap white, eli ei edes pyritäkään näyttämään lailliselta tuotteelta. Ja tässä on kysymys siitä, että valmistetaan sellaisia tuotteita pääsääntöisesti, jotka ei ole valmistusmaan markkinoille tarkoitettu, mutta täyttää sen valmistusmaan normit. Eli nyt tullaan tervaa ja nikotiiniin ja muuhun aineisiin siinä, mutta ne siirretään maahan, jossa ne ei täytäkään sitten niitä normeja. Eli pääsääntöisesti länsimaihin ja sitä kautta korkean verotuksen maihin ja tullaan taas tänne fiskaaliseen puoleen ja rahaan.
raakatupakka on ihan oma lukunsa tässä asiassa, koska tietyissä maissa, kun verotus on kasvanut, rajoitukset on kasvanut, niin on selkeästi siirrytty sitten raakatupakkaan ja itse käärimiseen ja muuhun, että siirtymiä eri tuotteiden välillä on. No motiiveja, mitä salakuljetukselle on, niin kolmella sanalla sen yleensä pystyy mainitsemaan, eli raha, raha, raha. Ja tästä kaksi erityyppistä, vähän eri ilmiöön liittyvää, niin on nimenomaan tax-free hintojen ja verollisten tuotteiden hinnat vaikuttaa tähän motiiviin. Kannattaako ostaa tax-freenä ja tuoda tänne, tai hintaerot valtioiden välillä. Jälkimmäinen on paljon merkittävämpi selittävä tekijä tässä. Suomessa keskimääräinen askihinta on noin 6 euroa tällä hetkellä, ja Pietarissa tai Venäjällä euro 50, ja siinä voi tehdä valtavat voitot. Ja jos vertaa eri Euroopan maiden hintatasoa, niin se selittää vähän, että mihin suuntaan tupakka pääsääntöisesti siirtyy. Norjassa hiukan yli 13 euroa aski, Brittein saarilla noin 10. Yli 7 euroa ylittää myös Islanti, Liechtenstein, Sveitsi ja Ranska. Alapäässä taas siellä on käytännössä vanhat Neuvostoliiton valtiot. Euroopasta muita Albania, Serbia, ensimmäisenä EU-maina tulee Viro, Latvia, Bulgaria, jossa on kaikkiaan alle 3 euron maita. Eli vähän karttaa katsomalla niin osoittautuu, että Suomi on aika otollisessa paikassa kuitenkin tähän salakuljetustoimintaan. No, se toinen iso merkittävä tekijä on sitten kiinnijäämisriskin suuruus tai pienuus, miten vaan, tai sanktiouhan suuruus. Voitot on vähintään samaa tasoa kuin huumausaineissa. Sanktiot on paljon pienemmät. Eli jos on mahdollisuus, on kuljetusvälineet, on suhteet, niin on loogisempaa tietysti harrastaa semmoista toimintaa samoilla voitoilla, kun sit kiinni jäädessään saa pienemmän sanktion. No mitä Suomen osalta? Eli meille tulevat savukkeet on pääsääntöisesti Venäjältä, Ukrainasta, Valko-Venäjältä. Mutta mikä meidän osalta on erityistä on se, että tällä hetkellä näyttäisi siltä, että näitä savukkeita ei salakuljeteta Suomeen. Eli ei saavu EU-alueelta Suomeen. Tekee erittäin haasteellisen meille tästä toiminnasta, koska se vahvin valvontavyöhyke EU:n näkökulmasta pitäisi olla kuitenkin siellä ulkorajalla. Ja heikoimpia lenkkejä, ikävä kyllä, niin tuntuu olevan aika lähellä Suomeenkin. Josta sitten tullaan EU-vapaan liikkuvuuden kautta niin eteenpäin. Mutta Suomi on myös kautta kulkumaa ihan selkeästi Norjan suuntaan erityisesti. Siellä on Saksa myös ja Brittein saaret, johon meidän kautta kuljetetaan. Meidän arviot, Tullin arviot siitä, että mikä fiskaalinen vaikutus on tällä hetkellä salakuljetustoiminnalla ja minkä verran jää verotuloja kantamatta, niin noin 60-65 miljoonaa euroa tupakkaveromaksuja. Eli siihen arvonlisäverot ja tullit päälle, niin puhutaan lähemmäksi 100 miljoonasta vuodessa. Ja meidän arvio salakuljetuksen määrästä on 250-400 miljoonaa vuodessa, mikä on huolestuttavaa. Erityisesti siitä syystä, että meidän tilastot ei tue sitä, että salakuljetusmäärät olisi kuitenkin niin suuret. Eli meidän arvio meidän omien tilastojen ja havaintojen mukaan, että punainen viiva osoittaa sitä tasoa, millä savukkeita pitäisi tulliviranomaisen takavarikoida vuodessa. Ja me ollaan merkittävästi sen alle tällä hetkellä. Mistä syystä? Kertoo siitä, että reitit on muuttunut, toimijat on muuttunut ja ei olla ihan mukana tällä hetkellä. Ja taas pitää juosta sitä takamatkaa kiinni. Nuuska, Ruotsin merkitys tässä, niin kuin tuli esiin, niin tämä on ihan erityyppinen ilmiö sitten kuin tupakka meillä. Eli on niin harrastelijamaista, mutta laajamittaista verrattuna tupakan salakuljetukseen. Mutta merkittävää siellä on, että veroarvot ei kuitenkaan ole hirveän kaukana tupakasta. Ja se johtuu taas siitä, että
nuuskassa on erittäin kova tupakkavero. Yhdessä kiekossa on noin 13 euroa veroa. Tässä näkyy hiukan tätä nuuskaan liittyvää problematiikkaa. Eli kasvussa on varmaan ilmiökin, mutta kasvussa on ehkä valvontaviranomaisten tietoisuuskin. Muutama slaidi vielä. Eli uusi tupakkalaki, tätäkään ei esittele sen enempää, mutta ollaan tähän kerätty meitä koskevia kohtia. Meille haasteellinen, todella haasteellinen, tulee paljon erilaisia kieltoja ja rajoituksia. Ja varsinkin esitettiin, että aikarajoja ei hirveästi asetettaisi uusia tässä yhteydessä, koska luonnollisesti on helpompi valvoa määriä kuin aikaa. Sitoo resursseja eri tavalla. Tässä tuli mentolit aikaisemmin esiin, eli Suomi, Puola ja Islanti on kolmas eurooppalainen iso mentolikuluttaja. Pikkasen loikin tässä aikataulusyistä, niin tässä näkyy se, että missä toimintaympäristössä me toimitaan, mistä ne laittomat tavaravirrat pitäisi löytyä. Erityisesti haluan nostaa tämän 40 miljoonaa postipakettia vuodessa, 6 miljoonaa pikarahtilähetystä, 60 miljoonaa matkustajaa. Virta on ihan mieletön. Ja siellä ei käytännössä vaan sillä, että ollaan silmät tarkkana valvomassa, niin sillä ei enää nykypäivänä hirveästi tehdä. Se, että joku yksittäinen matkustaja tuo jotakin, niin sillä ei iso ilmiön kannalta mitään merkitystä. Joo, eli kiitos mielenkiinnosta. Kiitos.